Meillä on täällä Suomessa hienoja perinteitä, joita tulee vaalia ja pitää yllä. Tänään me ollaan tekemässä jotain todella perinteikästä suomalaista. Me nimittäin tehdään kalakukko. Mutta jotta me voitaisiin kalakukko tehdä, niin totta kai me pitää pyytää kalat sitä varten. Ja sen takia me ollaan täällä merellä tänään ja lähdetään pyytämään. Tänään kuitenkin käy silleen, että me saadaan nyt pelkästään isoja ahvenia, eikä ollenkaan niitä kukkoahvenia, mitä tähän kalakukkoon varten pitäisi saada. Yleensä se on just toistepäin, pelkästään kukkoahven tulee, mutta ei isoja ollenkaan. No ei vaan. Katsotaan mitä tänään käy. Tässä pitäisi olla ihan hyvä spotti, missä varmasti löytyy ahventa. Niin toivottavasti sieltä saataisiin ruokakalat. Siitä niitä tulee. Tää video pitäisi vetää kokonaan savon kielellä. Vientää Savo. Kalakukkoja kunniaksi. Kyllähän se vois vettästä. En minä oikein tuota savon murretta osaa, mutta voihan me aina yrittää. Kalakukon ohjaan ensi kertaa Anni Olssonin keittokirjassa vuodelta 1893. Ja jotain mä näen, että sitä olisi jo keskiajallakin safkattu. Että no varmaan tällaisia piirakoita on kautta aikojen syöty, mihin on vaan työnnetty jotain sisään. Vähän jännittää. Mä en ole mikään ihan hullu master chef, mutta mä tykkään kyllä panostaa jotenkin kalaruokia, kun kiva kun saatte saalista, niin kiva sitten kokkailla ne itsekin. Niin tää on todella mielenkiintoinen testi. Mikko Bentlin osoitti 2008 vuonna tutkimuksessaan, että kalakukon kukkosana on lainaa Ala-Saksasta, joka vastaa saksan Kuschen-sanaa. Tällainen kukko tarkoittaa kakkua tai piirakkaa, eli kalakakku, kalapiirakka. Kuulostaa ihan järkevältä. Ja tosiaan näitä kalakukkoja on oikeastaan kahdenlaisia. On joko muikkukukko tai ahvenkukko. Me tehdään ahvenkukko, koska muikut on vähän tiukas täällä meillä etelässä päin. Toki niitä kaupasta sais, mutta eihän kalamies nyt kaupasta kalaa osta. Kalamies pyytää ruuat itse. Ahventa riittää täällä etelässä, joten vedetään ahvenkukko. Ai, kävi ihan jääkanne alla. Kävi vähän näykkimässä, mutta ei kelavannut. Mikään näitä affenia oikein riivoo. Nyt on kohtonkin. Kokeillaan tätä kultamorria. Se on yleensä ollut aika hyvä. Kukkoahven, nätti sellainen. Onko teillä jotain hyviä kalakukkostoreja? Mitä mieltä te olette? Oletteko maistanut? Kertokaa mielipiteenne. Kyllä se aika herkulliselta kuulostaa. Ootan kyllä innolla, että pääsen maistamaan. Toivottavasti mä onnistuisin kokkauksessa. Eikä se nyt niin vaikeet voi olla. Ei voi mennä niin vihkoon. Uunissa pitkää, sit piti tehdä se taikina vaan. Näin. Katsotaan sitä ohjeet vähän tarkemmin, mä en muista sitä ulkoa. Katsotaan sitä keittiössä, kun päästään meikäläisen kitcheniin. Vähän taas mahtava päivä täällä luonnonhelmassa. Mä näin palokärjen, se ei tarttunut filmille. Sitten mä näin käpytikan, se jäi filmille. Sitten joku ihme eläin huuteli tasaisin väliä. Se kuulosti ehkä linnulta. Mutta mä en ole ihan varma mikä se oli, sellaista ihme rääkymistä. Mutta sekin oli tavallaan ihan siistiä, vaikka se oli vähän ärsyttävän kuulosta. Ja saatiin saalista.
Seuraavaksi me siirrytään tonne meikäläisen keittiöön. Katsotaan mitä me saadaan siellä aikaisin vai tuleeko tästä ihan täys katastrofi. Mulla on ihan hyvä fiilis, kyllä mä onnistun tässä. Pistäkää peukkuu videolle ja ottakaa kanava tilaukseen. Tsempatkaa meitsi tässä kalakukkoprojektissa. No niin, nähdään meitsi keittiössä. Ennen kuin aletaan kokkaamaan, niin meidän pitää nylkeä nämä ahvenet. Tässä on helppo tapa, miten se voi tehdä. Tosta noin leikataan pään takaa selkäranka poikki. Joku ihan perusveitsi kelpaa tähän hommaan, lyhytteräinen mieluusti. Sitten lähdetään leikkaamaan tuota nahkaa irti tuosta noin selkäevän vierestä. Kevyesti siitä pinnalta vaan napsastaa se poikki se nahka ja sitten toiselta puolta sama juttu. Noin viiletään auki ja sitten lähdetään ihan kuorimaan kala niin sanotusti. Otetaan tuosta nahka, sormen ja veitsen väliä. Siitä avataan, se lähtee aika helposti näistä pienissä ahvenissa irti. Noin, tolla lailla näkyy, että nahka lepattaa. Sitten ihan toiselle puolelle sama juttu. Ja tämän jälkeen sitten napataan tosta päästä kiinni, pään takaa kiinni ja vedetään taaksepäin, niin toi nahka lähtee oikein näppärästi siitä pois. Ja sitten sinne jää noi evät, selkäevät, jotka saa myös näppärästi, kun tosta kuorimistyyli laittaa sormen ja veitsen väliä. Nykäsee irti, niin lähtee oikein näppärästi. No niin, täällä ollaan keittiössä valmiina rakentaa mun elämän ensimmäinen kalakukko. Jännää puuhaa. Toivottavasti tästä tulee hyvä. Mä tossa nyt kattelin tätä ohjetta, niin kyllähän tää nyt aika simppeli. Kyllä meidän pitäisi tässä onnistua. Mut vanha sananlasku sanoo, ei nuolasta niin tipahtaa. Koitetaan nyt saada aika homma purkkiin ja sit vasta retostellaan. Okei, let's go! Eli aluksi tossa pistetään kylmään veteen suola, vehnäjauhot, voisula sekä suurin osa ruisjauhoista. Let's go! Sinne niin vedet lori pannuun. Siinä oli 0,5 litraa, 5 desiä. Suolaa sinne niin pari ruokalusikallista. 1-2 oli ohjeessa, ei ole niin justiinsa. Pistetään sinne. Mä laitoin tossa 2 about. Sitten jauhot sinne sekaan. Noin. Nätti keitto tulee. Sitten voit lorautettiin sekaan. Ja tämän jälkeen pistetään noin ruisjauhot, noin kilo. Mä säästin vähän, mä laitoin joku 800 grammaa ja sit sitä voi tossa lisäillä, kun taikinaa rupeaa muovailemaan kasaan, niin mä siinä sitten lisäilin aina vähän noita ruisjauhoa sinne sekaan. Jännää hommaa, eka kalakukko tekeillä. Tähän mennessä kaikki näyttää oikein hyvältä. Taikinakin tulee oikein. Ihan hyvän näköinen. Rupee siinä kiintämään, että noin. Siltä sen pitääkin näyttää. Hyvä otto. Sitten ruvetaan kaulimaan. Tässä on noin gettokaulin. Mä en omista kaulinta. Tää kertoo kuinka paljon mä kokkaan ja leivon. Mä kokkaan aika paljon, mutta en leivo kyllä. Että yhden käden sormen raskittelisi mun leipomiskerrot. Mutta hyvin se näyttää luonnistuvaa. Kyllä toikin ajaa asiansa. Vähän pitää olla MacGyver-henkeä. Noin, hyvä. Sitten siellä laitetaan vähän jauhoa päälle ja sitten ruvetaan asettelemaan noita ahvenia tohon noin. Mä tajusin, että mulla on kyllä ihan liian vähän ahvenia, että olisi pitänyt kyllä paljon enemmän, mutta ei se mitään, tehdään pikkukukko. Eli ahvenet siihen, sitten siellä laitetaan pekonit päälle ja näitä kerroksia voi tehdä sitten niin monta kuin haluaa. Mulla tuli nyt 2 kerroksinen, mä pistin tosta muutaman tohon poikittainkin tohon päätyy. Noin, ja sitten siihenkin pekonit vielä päälle. Ja sitten uutta kerrosta ja pekonia vaan siihen aina päälle. Ja unohtui suola laittaa, tosiaan joka kerroksen ahveniten päälle pitää laittaa vähän suolaa. Mä laitan sen tossa noin, mutta noin pekonit aika suolasin, eiköhän siitä tarpeeksi suolainen setti tuu. Sitten ruvetaan kääntämään. Tää oli kyllä aika mielenkiintoinen vaihe. Toi nyt ei ole ihan kauneimman näköinen ja mulla oli ehkä vähän liian paksu taikina. Mutta kyllä se siitä lähti muovautumaan. Tosiaan märillä käsillä, kun sitä muovailee, se on kuin muovailupaha ja siitä saa aika näppärästi sitten liimautua ja korjautua sitä, jos sattuu repeämään. Mutta tarkoitus tehdä tosta mahdollisimman kiinteä, että siellä olisi reiki, jotta sitten nesteet ei valu pois ja se ei pääse kuivumaan sitten uunissa. Aika kaunis siitä tuli, vaikka itse sanonkin. Ja nyt laitetaan uuniin. Siellä se tulee olemaan sitten sen 45 minuuttia 250 ja sitten otetaan pois ja 125 asteessa 5 tuntia. Toi 45 minuuttia 250 asteessa saattaa olla vähän liian pitkä aika näin pienelle kukolle. Se rupesi vähän tummaan ja pinta kovettui, rupesi kuivumaan. Tuossa ohjeessa oli, että jos näin pääsee käymään, niin sitten kannattaa laittaa esimerkiksi folio tai leivinpaperi sen päälle, kääriäs leivinpaperin ja sitten siinä välillä vähän voidella sitä. Ja tää tepsi tosi hyvin. Hetken kun se oli ollut tuossa paketissa ja voitelemana, niin se rupesi kyllä pehmenemään ja tällä hetkellä se näyttää ihan hyvältä. Kalakukko on ollut tuolla muhimassa nyt 3 tuntia sen jälkeen, kun mä sen pois uunista. Vedetään tämän oikein pitkän kaavan mukaan, just niin kuin ohjeessa sanotaan, koska mä haluan, että tästä tulee viimeisen päälle herkkua. Joten ei skipattu mitään vaihetta eikä hätäilty ja lähdetty avaamaan sitä liian aikaisin. Tämä on vähän niin kuin pihvissä.
Se vaikein vaihe on antaa sen vetäytyä. Pihvi on valmis 10 minuuttia. Se pitää vetäytyä rauhassa, ettei nesteet lähde pihalle. Sama juttu varmaan tuossa kalakukossa, niin nesteet pitää imeytyä sinne, että siitä tulee oikein herkullinen. Mut joo, mä kävin tosiaan reenaa, tossa yläkroppa treeni tuli vedettyä. Toi on varmasti ihan täydellinen ruoka reenin jälkeen, kunnon energia, protskupommi. Mut on toi kyllä aika pitkä setti, et mitä mä nyt tossa 5 tuntia, vähän alle 5 tuntia se oli uunis, plus 45 minuuttia ja vetäytyy, niin joku sellainen 9 tunnin projekti. Ja nyt kun sähkö on ollut tosi kallista vielä, niin ei ole ihan sähköystävällisintä. No nyt se on taas laskenut onneksi sähkön hinta, mutta sillä vähän aikaa sitten, kun oli tosi korkeat hinnat, niin ei viitti kyllä kalakukkoa ihan joka päivä tehdä. Seuraavaksi mennään avaamaan toi meidän herkkukäärö ja katsotaan miltä mun ensimmäinen oma tekemä kalakukko oikein maistuu. Leivin paperi käärin sen ja sit mä oon tuohon villapaitaan, niin kuin ohjeessakin sanottiin. Eli villapaidassa hyvä antaa vetäytyä ilmeisesti jotenkin säilöä sitä lämpöä. Ihan kun se tuntuisi vähän vielä lämpöiseltä. Ei se ainakaan hirveän lämmin ole, mutta niin, lähdetään avaamaan. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Vähän tumma, okei. Ei niin paha, se näyttää kyllä tässä kamerassa vähän tummemman, mitä se oikeesti on. Toi ei ole ollenkaan musta, se näyttää tässä kamerassa kyllä tosi musta. Aika kova. Vielä vähän lämmin, se on nyt 3 tuntia tossa kuitenkin pois uunista. Okei, niin, lähdetään maistamaan. On kyllä kova kansi, kova kuori, tuoksu. Aika hyvä. Ai niin, mä nyt avasin tän tällä tyylillä. Tässä oli kahta tyyliä, joka otetaan toi kansi tosta pois ja sitten ruvetaan sieltä käsin napsimaan. Tai sitten niin siivutetaan tälleen. Mitä ihmettä mä teen? Mulla on lusikka. Mulla on lusikka ja veitsi. On ollut pitkä päivä takana. On tää kukon tekeminen rankkaa hommaa. Ihan pikku hetken mä käyn oikein haarukan. Mä mietin, että miksi toi pala ei oikein tartu kunnolla. Noniin. Maku on kyllä tosi hyvä. Valitettavasti tästä tuli nyt pikkasen liian kuivaa. Tuoltahan se niinku näyttää niissä kaikissa, mitä katsoin Googlessa kuvat, että ihan niinku oikein näköinen. Tämä olisi pieni lyhyemmän aikaa tietenkin pitää uunissa. Tämä on paljon pienempi kuin se resepti, se on niinku kilon mötikkä. Okei, tää menee kyllä tuohon mitä keskemmälle mennään, niin sitä paremmaksi tää menee. Aika kiva kakkupala, hei. Tosi kivasti toi pekoni antaa sellaisen vähän niinku savun maun tähän. Mut sit kuitenkin maistuu kala. Ruodat on kaikki sulanut, ei mitään havaintoja niistä. Siis kyllä arvosana on niinku tosi hyvä. Varsinkin mä en oo leiponut hirveesti. Mä oon armollinen itselleen. Mun mielestä hyvä suoritusotto, hyvin tehty. Ensimmäinen kalakukko, kyllä tästä lähtee, mutta siis todella fiksu, jos saa paljon pieniä ahvenia. Siis mä rupean tästä eteenpäin ottaa pieniä ahvenia. Tää on ihan hemmetin hyvää. Kukkoi tulee tekemään jatkossa tässä huushollissa, se on 100 varma. Mä tunnen, kun treenin jälkeen savolainen voima vaan virtaa mun kehossa. Todella hyvää. Suosittelen kaikille. Sori, mä puhun suu täynnä. Hirveän nälkä. Mutta toi resepti on toimiva, tehkää vaan ison, niin kuin siis sanotaan. Tehkää niin kuin reseptissä sanotaan, älkää tehkää niin minä, pientä annosta. Mä jotenkin kelasin, että ne muutamat ahvenet riittäis. Mutta sinä päivänä oli kyllä oikeesti tosi huono syönti, että mä päästin sellaisia tosi pieniä pois, niin kyllä olisi voinut ottaa. Mutta kiitos paljon, että katsoit videon. Toivottavasti tää jelppasi ja inspiroi teitä. Jos tykkäsit videosta, pistä ihmeessä peukku sille, ja jos oot uusi kanavalla, niin kanavatilaukseen. Kalajuttuja tällä kanavalla riittää, jos niistä pidät. Mutta me jatketaan illallista, mutta me nähdään taas seuraavassa videossa. Kiitos ja näkemiin.